Tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajelin Vitolla metsän siimekseen, puskaparkkiin. Vaikka tää nyt ei mikään retkeilyauto olekaan. Ihan tavallinen pakettiauto tää vielä on. Ja en tiedä tuleeko tästä koskaan edes retkeilyauto, eihän tää mun auto edes ole. Ainakaan vielä. Tiedä tuleeko se joskus olemaan mun auto vai eikö se tule olemaan mun auto, niin tai näin. Suunnitelmissahan on, kuten edellisestä videosta tai yhdestä edellisistä videoista kuulittekin, niin suunnitteilla on jonkinlainen pakettiauto ehkä ostaa ja tehdä siitä yksinkertainen retkiauto. Ja Vito on mun semmosena ykkösvaihtoehtona tietenkin, kun noihin Mercedes-Benziin olen nyt muutenkin tykästynyt, niin ja mulla on Mersu-paitakin ja sit mulla on Mersu-hajuvesikin. Kunnon Mersu-mään. Ja onhan Vitot nyt hyviä autoja. On erittäin aerodynaamisia ja pieniähän nää on. En tiedä onko peräti pienempiä kuin Transporterit. Kapeampia varmaan ehkä on. En tiedä. Puhutaan senteistä. Ehkä milleistä jopa. Mutta onhan Vitoakin korkeaa ja pitkää mallia ja tää on nyt matala ja lyhyt malli. Eli kaikista periaatteessa pienin Vito ja onhan tää nyt pieni. Onhan tää nyt pieni sisältä, eihän tänne mahu kuin sänky. Mutta retkeilyautoista puheen ollen, tässä pyörii Parma. Hui! Hui! Haja! Ninja. Hungry Ninja. Retkeilyautoista puheen ollen, mulla on teille jälleen yksi uusi akku, uutuusmalli. Mutta retkiautoista puheen ollen ja retkipakuista nimenomaan ja pienistä retkipakuista puheen ollen, minulla on yksi uusi uutuusakku esittelyssä. Sain Litimeltä esittelyyn tällaisen. Tää on varmaan pienin akku, litiumakku, siis 100 ampeerinen 12 voltin litiumakku, mitä mä tiedän. Jos tiedätte pienempiä, niin kommentoikaa, mutta tämä 100 ampeeria, tää on niin kuin näin pieni. Siis mulla on pienkäsi, noi suojamuovit nois vielä napojen päällä. Mulla on pienkäsi, niin pikkurilli ja peukalo ylättää niinku just ja just. Nyt tää menee jotkut hävittäjät lentää, nytkö se sota alkoi. Tää akku on Litimen 100 ampeerinen LiFePO 4 akku H168 ja Bluetoothilla Bluetooth 5.0. Erittäin litteä matkailuauton istuimen alle suunniteltu akku, todella pieni. Eli tää on Group 47. Missä se lukikaa täällä? Tuolla. Group 47, eli DIN H5. Mitat on 240 kertaa 176 kertaa 168. Eli se on todella niin kuin tollasen jonkun 55 ampeerisen tai 45 ampeerisen, jonkun sen kokoisen niin kuin lyijyakun kokoinen. Tollanen todella pieni. Käsittämätöntä, että toi on niin kuin 100 ampeerinen. Ja tää sopii kaikkien eurooppalaisten matkailuautojen istuimen alle. Tää on suunniteltu silleen, että tää mahtuu kaikkien eurooppalaisten matkailuautojen, niin kuin Fiatit ja Volkswagenit. Ja tää on suunniteltu erityisesti niin kuin Transporterille, Vitolle ja Ford Transitille. Silleen, että jos sulla on vaikka kääntyvä etupenkki, niin se edelleen toimii se kääntöhomma, et ei ota mikään tappeihin ja muihin kiinni. Ja sittenhän noita 100 ampeerisia, noitahan nyt voi laittaa sit vaikka kaksi vierekkäin, vähän sijoitella, toinen toho ja sitten toinen toho, niin ne varmasti saa mahtumaan. Et jos on niin kun oikeasti todella ahtaat tilat ja jotain pitää keksiä, niin tässä on nyt sellainen vaihtoehto ainakin, että. Ja sitten kun tässä on tosiaan toi Bluetooth, niin sä saat sen Litimen applikaation, mistä sit näet kaikki lataukset ja virrat
jäljellä olevat virrat ja virran kulutukset ja lämpötilat ja kaikki tällaiset. Tässähän on kaiken maailman suojaukset. On matalan lämpötilan niin kuin pakkasvahti ja ylivirtaussuojat sun muut. Ja litimehän tunnetaan yhtenä niin kuin, sanotaan niin sanottujen halpa-akkujen, kun tässä on tullut tää halpa-akkujen aalto niin sanotusti, niin litime on kyllä siellä ihan kärjessä. Et litimen hinnat on pikkusen noussut, mutta sanoisin, että ihan syystäkin. Et litime on yksi niitä niinku luotettavimpia akkubrändejä. Ja sen kyllä näkee, että kuinka paljon litimen akkui menee ja kuinka monella on litimen akut hommattuna ja kaikki on ollut tyytyväisiä. Itse en tiedä yhtään, ei ole kukaan mullekaan kertonut mitään valituksia ja kaikki, ketkä tiedän, että litimen akkui käyttää, niin on ollut tyytyväisiä. Ja itselläkin oli siellä Hymerissä se litimen iso akku, niin ei pienintäkään valittamista ole senkaan ollut. Tosin mä en itse ole mitään testejä tehnyt, että mä en ole muutenkaan semmonen tekninen testaaja varsinaisesti, että mä nyt jotain alkaisin testailemaan ja kääkkäämään näitä akkuja, että jos se toimii, niin se toimii ja näin poispäin. Tän hinta on tällä hetkellä 309 €, eli 310 €. Alennuskupongit löytyy sitten, alennuskoodit löytyy tosta videon tiedoista, että kannattaa käyttää ja klikata siitä. Videon tiedoissa on linkki tonne Litimen sivuille tähän akkuun. Tsekatkaa. Pääsette sieltä sit suoraan sinne Litimen nettisivuillekin. Ja sit jos ostatte jotain, mitä tahansa nyt ostatte sieltä, siellä on invertteriä ja noita verkkovirtalatureita näille litiumakuille ja muita laitteita, niin voitte käyttää sitä meikäläisen alennuskoodia sieltä. Ja katsotaan toi applikaatio nytte. Litimen applikaatio. Senhän saa QR-koodilla tosta noin akun päältä. Se menee tonne Litimen nettisivuille, jossa on Android ja Apple latauslinkit. Lisätään tuosta Add Device. Skannataan QR-koodia. Sallitaan kaikki höpinän tötteröt siitä. Ja noin. Bluetooth connected. Check details. No niin, siinä ollaan. Mä muutan tuolta ylhäältä ton nimen, koska se on tollanen härdelli. Litime 100 AH. Valmis. Noin, nyt se on nimetty, niin vähän ei ole sellainen pelkkä numerohäsmäkkä siinä, niin vähän, varsinkin kun on useampia akkuja sitten, niin ei tarvitse mietiskellä, että mikähän numerohäsmäkkä tää akku oli. Tätä ei ole nyt ladattu, tää on suoraan tehtaan varastosta, niin 55% on varastointivaraus, joka on täydellinen litiumakkujen varastointivaraus, noin 50%. Eli se on hyvä varastoida, jos pitempiä aikoin varastoidaan, niin noin puolessa välissä. Ei täynnä, ei tyhjänä, vaan siinä suurin piirtein puolessa välissä on paras litiumakkujen niin varastointikapasiteetti pitää yllä. Sitten jos pitempiä aikoja varastoi niin kuin puoli vuotta, vuoden, niin sitä on hyvä aina välillä tsekata sitä varausta. Se automaattisesti tyhjentää itseään 3% kuukaudessa vai mitä se oli. No kuitenkin niin hyvä pitää silmällä silleen, että jos pitempiä aikoja varastoi, niin tsekkailee, ettei ihan nollille mene sitten. Täällä on balance, balanced, got it. Kennot, your battery are functioning optimally. Kiitos. Ja BMS, normaali, your BMS is running smoothly. Kyllä, eli tosta voit tsekata tollaiset pikat-tsekkaukset. Lämpötila 21 celsiusta, cycle times 0. Tuolta asetuksia, discharge switch, eli annetaanko purkuu, eli jos se on pois päältä, niin sit et voi akkua käyttää. Se on niinku pois päältä se akku. Tää on nyt päällä. Tosta voi power offia painaa, jos haluaa ja näin pois päin. Tämäkin on erittäin mukava niinku applikaatio. Erittäin selkeä. Ei mitään ylimääräistä häsmäkkää.
Ja täällä näkyy sitten kaikki nämä laitteet, jos tää on niin kuin se aloitussivu tavallaan, niin näkee kaikki laitteet, mitä itsellä jos on useampia akkuja tai Bluetooth-inverteriä tai jotain, mitä nyt Bluetooth-laitteita onkaan, niin ne on sitten listattuna tässä ja sieltä pääsee sitten. Täältä voi laittaa Customize your unique battery system. Voi lisätä omia akkusysteemejä sinne, jos on jotain rakennellut vaikka tai jotain. Täällä on sitten Litimen tällainen niin kuin mainossivu tavallaan, uutuuksia ja Litimen uutissivusto niin sanotusti. Siellä on apua saa niin kuin help centeri. Täällä on niin kuin jotain keskustelujuttujakin. Täällä on niin kuin Litimen oma keskustelukanava tavallaan. Voit laittaa jotain kysymyksiä tonne ja keskustella siellä. Aika hyvä juttu. Community. Täällä on community-sivusto vielä. Nämä on kaikki tämän applikaation sisällä. Tää on tosi hyvä. Ei tarvi lähteä kikkailemaan mihinkään nettisivuille sen enempää. Täälläkin voi kommentoida. Täällä on joku Klaase Benjamin. Battery post disconnect switch. Looking for battery disconnect advice. Siellä on sitten muutamaa kommenttia on ja siinäkin on jollain just samanlainen akku. Taitaa olla sama akku. The battery is of really good quality. Looks like the company did not cut any corners in making it or shipping it. I finally got 3 of them in my boat and it was so much easier installing the Group 24 lithium batteries that weigh less than half of the previous Group 31 AGM batteries and have much smaller profile yet more energy. Kyllä. Eventti. Sitten on näitä Litimen eventtejä. Litimehän on paljon mukana noissa kaikissa niin kuin tapahtumissa ja tuolla noin. Et se on niin kuin esillä näyttävästi ja avoimesti esillä. Et sekin kertoo firmasta mun mielestä aika paljon, että uskaltaa olla niin kuin näköisellä tuolla tapahtumissa ja muissa, että ollaan esillä. Ei piilotella eikä mitään tällaista. Että ollaan siellä käyttäjien keskuudessa mukana. Että ihan. Sitten on vielä joku Litime Wiki. Tällaista. Sitten on tutorial-sivusto täällä. Täällä on kaikkia videoita, miten tulee asentaa smart shuntti, monitorit, kaikkea tällaista. Suorat videot, niin kuin Litimen viralliset videot täällä tutorial-välilehdellä. Tosi hyvä. Ja sitten täällä on tää oma sivusto vielä. Check for updates. Currently the latest version. Okei, hyvä. Settings, täältä Celsiukset ja Fahrenheitit. Kieli on englanti. Fontti koko. Tällainen. Todella hyvä. Ei mitään valittamista. Ja en nyt yllätäkään sinänsä, ettei ole mitään valittamista. Litime on tunnetusti hyvä. Litime on hyvä. Se on erittäin luotettava ja se on hyvä. Litime on hyvä. Ai että, onpas kiva olla metsän siimeksessä, metsän hiljaisuudessa. Pikkusen on ikävä jo puskaparkkeilua ja matkailua. Aika kova tuuli, sieltä tulee nyt ihan tuuliset kelit. Vesisadetta viikko. Just juhannukseksi näyttäisi aika huonoa säätä. Mä oon nimittäin lähes mökille. Varmaan huomenna jo lähden viikko ennen juhannusta ja oon sit juhannuksen yli siellä. Eli varmaan, viikon on ainakin mökillä putkeen, ehkä jopa 2 viikkoa. Et katsotaan nyt. Siellä on sitten mökin maalausta ja vähän inverterin asennusta ja jääkaapin asennusta. Se uusi jääkaappi tulee mökille. Ihan verkkovirta
jääkaappi, niin sit tarvii olla inverteri myös. Ja nyt kun on sit inverteri, niin sit toimii myös Makitan akkulaturit ja kaikki tällaiset, niin mä menen sinne asenteleen niitä ja video tulee kyllä, mökkivlogia tulee kyllä. Ja sitten meillä on se surullisen kuuluisa Maanmittauslaitoksen kokous, jossa päätetään sitten, siinä tulee nyt sitten päivämääriä. Niin ainakin meille lupas Maanmittauslaitos viimeksi, että nyt päivämääriä tulee sitten venevalkaman suhteen, että koska saadaan ne vieraat veneet pois sieltä meidän tontilta. Ja sitten kalastusta tietenkin, kun on nyt nuo uudet kalavehkeet, niin ai että. Mä lähden etsimään, saako sieltä meidän järveltä niinku ahventa yhtään 5 senttiä isompaa kalaa. Tässä vitos esimerkiksi penkki aukeaa tästä etureunasta tolleen ja sit täältä tälleen. Noin. Niin tää akku menee näin. Noin. Ja niin kuin näette, niin sinne jää vielä niinku tilaa. Eli voisi olla niinku vieläkin pienempi tila, mihin tää mahtuu. Ja tää mahtuu, vaikka tuossa menee tuollaan poikittaistuki, niin se mahtuu sinnekin. Tosin tänne tarvii vaan vähän puikauttaa se tonne. Se mahtuu esimerkiksi tuohon niinku käytävän kohdalle. Tai sit se voi luikauttaa tänne. Oho, nyt lähti suojamuovit. Kannattaa olla varovainen näiden metalleiden kanssa, ettei navat kosketa sitten. Tähän mahtuisi esimerkiksi 2 noita akkuja vierekkäin, tälleen. Tai sit mahtuu tähän vierekkäin 2 akkua. Mut no tähän nyt varmaan, en tiedä, no siellä nyt on eri kokoisia akkuja, että tähän kyseiseen malliin nyt ei tarvi välttämättä edes olla näinkään pian. Painoa en muista, että miten nämä painaa, mutta siis onkos tässä, ei ole painoa merkattu tähän, mä en nyt en muista paljon tää painaa, laitetaan paino tohon. Että sellainen pikku akku. Niilo kyllä tykkää vitosta. Joo, tää oli tällainen Litimen kanssa yhteistyössä tehty esittelyvideo uutuusakusta. Aika moni on kysellyt noita just mittoi multakin, että onko pientä akkua ja näin. Noita on myöskin niin kuin tavallaan niitä täyskokoisia, mitkä on matalia. On matalaa mallia. Sitten on toi, mikä on niin kuin lyhyt ja matala. Noit tulee tosi paljon uusia malleja koko aika. Eri ampeerisia tulee ja fyysiseltä kooltaan eri kokoisia ja kaikenlaista. Ja sitten noin 24-volttisetkin on yleistynyt. Niitä tulee tosi paljon lisää koko aika ja kannattaa katsella uutuuksia ja mitä siellä on. Ja tosi kovia tarjouksia. Nytkin on Litimellä on kovat tarjoukset meneillään, tällä keskikesän juhannustarjoukset niin sanotusti. Niin kattokaa tarjoushinnat ja käyttäkää Hungry Camperin alennuskoodia. Linkit ja kuponki eli alennuskoodit löytyy videon tiedoista ja pinnattuna kommenttina tuolla kommenttikentässä. Ja käykää keskustelua kommenttikentässä, kommentoikaa ja kehukaa sinne omia akkuja, mitä akkuja, tai kehukaa tai haukkukaa. Kertokaa hyviä ja huonoja kokemuksia. Varsinkin te, ketkä olette litiumeihin siirtynyt, niin mitä olette mieltä litiumakuista, että kun kaiken maailman tubettajat mainostaa koko aika vaan kaikkea, niin onks nää paskoja nää litiumakut? Te, keillä on litiumakut, niin onks nää paskoja? Vai onko nää kaiken tämän mainostamisen arvosia? Ite täysin rehellisesti, huolimatta mainosyhteistyöstä ja muista, niin olen täysin noitten litiumakkujen ja just ton Bluetooth-homma. Mä tykkään siitä Bluetooth. Toi, että sä saat Bluetoothia, kännykkää ja kaikki tiedot. Mä puhun niinku ihan yleisesti nyt Bluetooth-akuista kaikkien merkkien kohdalta, niin todella kätevää. Niinku, että sä näet tuossa niinku prosentteina suoraan, että paljon sulla on akus virtaa, niin kuinka kätevää se on. Ja sä saat sieltä niinku
applikaatiosta täpättyy vaan akun pois päältä ja niinku, kuinka kätevää se on. Se on todella kätevää. Ja nytkin, niin, kun mä oon tuolla mökillä, niin sähköperämoottoria käyttänyt. Kyllä, mä olen niinku aivan täysin sähköperämoottorimies. Mun käyttöön, mun tarpeisiin sähköperämoottori ja litium-akku Bluetoothilla. Aivan käsittämättömän kätevää. Siis aivan käsittämättömän kätevää. Mä kävin ostamassa tosta ei puuilosta vaan Tokmannilta, niin ostin haueleuvoilla varustetun tupakan sytyttimen. Eli tupakan sytytin, sellainen yksireikäinen tupakan sytytin, josta lähtee pikkupätkä piuhaa, jonka päässä on haueleuva. Mä saan veneeseen haueleuvoilla tohon litiumakun napoihin haueleuvat kiinni ja mä saan siinä tupakan sytyttimestä puhelimenlaturin toimimaan veneessä. Vanhassa lasikuitusoutuveneessä. Niin onhan se kiva. Onhan se nyt helvetti kätevää, kun sä voit latailla puhelinta sun tollasessa 100 vuotta vanhassa lasikuitupotskissa. Niin ja rutkutella sähköperämoottorille. Et elämme jänniä aikoja, elämme niinku monella kantilla, vaikka asiat menee maailmassa miten menee, mutta sitten taas toiset asiat niin on maailmassa kyllä helvetin hyvin. Et niinku meillä on tollasia Bluetooth-litium-akkuja ja kuinka kätevää, niinku, onhan tää nyt kätevää. Aurinkopaneelit kehittynyt ja halventunut, aivan niinku aurinkopaneelitkin on aivan, ne on ihan ilmaisia. Jos sä saat niinku 550 wattisen aurinkopaneelilla 120, niin herranjesta, come on. Niin nytkin mulla mökillä niin iso aurinkopaneeli, litium-akku siellä, inverteri, jääkaapit, kaikki sähköllä, puhelimen laturit. Aivan älyttömän hienoa. Aivan älyttömän hienoa. Et kyllä tollain sähkö, jos sulla on ollut aina sähkötön mökki, niin kuin meillä nyt toi mun mökki, sähkötön vedetön mökki, niin yhtäkkiä se on sähköllinen ja ilmasta sähköä vielä. Sittenhän mä saan sinne vaikka tollasen Karavan painevesipumpun, Sureflown tai jonkun 12-volttisen vesipumpun sinne ja letkut sitten järveen sinne ja joku suodatin vaan päähän ja sit mulla on siellä suihkukin siellä saunassa. Tai sit mä saan keittiöön hanaa veden. Ja aurinkopaneeli lataa akkuun ja aivan niin kuin mahtava systeemi. Niin ei muuta kuin käykää Litimen nettisivuilla tsekkaamassa Litimen tarjonta ja käyttäkää koodia ja näin poispäin. Tää video oli tässä. Kiitos kun katsoit. Nähdään ensi videolla.